HHJ-kurssilla parhaiten jäi käteen ryhmätyöpäivä. Siinä sain yrityksen ulkopuolisia kattoon tuoreen silmiin ajatuksia, kuinka sitä hallitustyötä voisi kehittää. HHJ-kurssissa ehdottomasti parasta oli ihmiset. Paljon loistavia keskusteluja. Aion viedä käytäntöön tosi paljon hyviä hallitustyön käytäntöjä, mitä täällä kurssilla käytiin läpi, mutta ne sopii myös kaikkeen muuhunkin toimintaan ja esimerkiksi johtoryhmätyöskentelyyn. Ehdottomasti kurssilta arkeen vietävää asiaa on strategisen suunnittelun tärkeys ja jalkauttaminen toimintaan. Mun olisi pitänyt tää käydä kyllä jo hurjan paljon aikaisemmin. Kyllä kehotan kaikkia käymään, että tässä sai niin kuin yleisluontoisesti mun mielestä hyvän kuvan, ei pelkästään hallituksen jäsenenä, mutta myös toimitusjohtajana, että minkälaisia vastuita ja velvollisuuksia sulla on. Tältä kurssilta sai valtavasti kotiin vietävää meidän alueen yrityksiin, miten pystyy auttamaan niitä kasvamaan ja kehittymään. Suosittelen lämpimästi muillekin asiantuntijatyössä oleville.